No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on klapaa täällä pitkästä aikaa kesäauton parissa ja... Tulin pelliin, niin auto on tämän näköinen. Että mitä ihmettä? Mitä täällä on tapahtunut? Osaatteko kertoa, koska... Muistin mukaan, mä lopetin viimeksi, niin auto oli ehjä. Nyt se on ihan paskana täällä. Niin kuin näette, siinä on iso meteoriitti sunut tuohon varmaan. Ovet puuttuu, pakoputki puuttuu. Niinko, onko peli päivittynyt, ei tietääkseni. Mutta miksi auto on tämän näköinen? Akku puuttuu. Ihan rutussa auto. Niin kiva avata peli niinku viikon jälkeen nähdä tämmönen sotku täällä. Mii hittoo. Tervepä terve Teemu, ootko sinä niinku osallinen tähän? Ei kun sinäkö se vaan oli. Ja ikkunakin on rikottu, on varmaan minun oma tekemä tämä, en muista. Mutta tuota nyt en peliä tuossa ikkunassa syytä, mutta... Mitä helkkaria? Niin kun, miksi auto on tämän näköinen? Miksi täällä on tämä... Tämäkin täällä? Niin kun, täällä. Ei tämä on niinku... Voi olla mahdollista enää. Fenderit on hävinnyt jonnekin. Mitä mä tein viime jakso? Mä ajoin Satsumalla. Löysin karavaanariin, muistatteko? Tulin kylälle, lopetin siihen. Peräkontti on tuolla. Eikä ole nyt mitään niinku varasavveekaan mulle, että voisin ottaa taaksepäin. Nyt on tämän kanssa elettävä näköjään, joo. Mitäs tähän nyt sanois? Ei varmaan muuta, että kiitos. Kiitos peli. Minäkin sinua. Joo, haetaan tuo peräkontti tuolta. Nyt vaan pitää saada tuo auto käymään, se riittää nyt mulle. Sitten voin oikaista tuon poistamalla messisaveen sieltä ja... Joo. Pitäis kyllä löytää vaan kaikki puuttuvat osat ekana. On kyllä oikeesti jännä juttu. En kyllä niinku muista, että olisin rikkonut autoa. Eikä lopetin, niin ei oo kuulunut mitään kolinaa ja pauketta. Auto jää minusta tähän ihan ehjänä. Jaha. Tää laittaa kommentteja ja ehdotuksia. Se on varmaan Teemo sitten rikkonut suutuspäissään tuo auto. Onkohan tuo niinku sitten... Tuo ikkunan rikkomisesta korkkoa tullut ja se on hakannut lekalla tuon auton paskaksi. Ja sitten on Perärven poliisivoimat yhdistynyt ja hakannut tuon auton. Ollut paarissa juhlimassa... Virkistyspäiväistä on hakannut tämän auton tähän paskaksi, kun lähtenyt kotiin. Joo, tankki puuttuu tuolta, ei oo totta. Joo, kesäauto on tosi paljon toivottu kyllä viime aikoina. Nyt sitä saatte, mutta... Joudutte kestämään tätä auton kassausta nyt, että päästään liikkeelle. Vittu ja muuta menopeliä meillä nytte. Olis modit päällä? Ei. Eipä ole. Joo, pakoputki pitäisi laittaa kiinni. Änkkä on varmaan hävinnyt jonnekin. Sitä ei varmaan ikinä tulla löytämäänkään enää. Joo. No tuossa on änkkä. Se löytyy lähempää kuin minä aattelinkin. Okei, no se on hyvä uutinen. Ja kun saatais tuo pakoputki kiinni, niin olisin tyytyväinen sitten. Mutta se on voiton puolella. Ja se vilkkuu, mutta ei ihan osu. No, mikään tässä on näin vaikeeta sattune. Aha. Ei näköjään halua mennä sitten. Otetaanpa tuota lähempää kiinni tuosta. Noin. Nyt menis. Ei menee. No nyt. Se on siinä, että missä meidän työkalut on sitten. Niitä ilman niitä. Tämä homma ei tehnyt mihinkään. Kun ne penkillä niin normaalisti. Eipä oo. Joo. Minne on meidän räikkäsetti lentänyt sitten. Joo. No tuossa eihän tuo lukka. Tuo oli radiaattori. Joo. Nyt on sitten operaatio löydä tuo räikkäsetti. Se voi olla kaatopaikalla ja... Se on voinut tippua tuonne matkan varrellekin aikaisemmin multa. Joo.
Moi hitsi hitsi nyt oikeesti. Täällä on niinku ilta, mulla ei oo kelloakaan. Ilta kyllä tulossa. Aika lailla. Joo. Näin käykö epäillä näkyään Summerkari, niin peli sitten rankassa ihan kunnolla. Fenrit on hävinnyt edelleen. Tuolla on kaljapullo. Ja just tulin tuosta pelaamasta Forsaa, pelasin sitä Lego-juttua, niin... Täällä Summerkari on sitten omaa Lego näköjään tällä meillä. Legoa toka saattavan. Näköjään päivän teema jatkuu, eli Lego. Lego-teema jatkuu. Mä otin 4 jaksoa Forsaa. Sitä Lego-juttua, tulin tänne Summerkariin, niin täällä on tämmönen sotku. Eikö se mene nyt sinne mitenkään kiinni? Entkö nyt voisi yrittää ees? No ei näköjää. Otetaan sitten kaljaa. Nyt tässä on varmaan yksi tapa vaan sammua. Sammua ja herätä kottoa. Se on ainut tapa niin tässä pelissä päästä eteenpäin. Tässä ne tummenukset tilata tähän sitten. Varmaan suskikaan tähän autoon kyllä suosittu tulemaan enää ikinä. Joo, eipä se mene kiinni. Joo. Joo. Mitä mä nyt tässä pelissä voisin tehdä? Voitteko kertoa? Ja akukki puuttuu siitä. Mulla ei ole rahaa sitä aikaa periaatteessa ostaa, kun tämä on täällä tämä sakko. Niin ei oo varaa sitäkään ostaa, eli... Eipä tuolla autolla päästä liikkeelle, vaikka olisikin siellä raikkesetti nytte. Ollaan kylällä jumissa, pojat. Jos mä kuolen, niin mä herään tuosta noin kautumaalta. No tietenkin Turon kyyti on yksi mahdollisuus. Vai onko se uhka enemmänkin sitten? Mutta on kyllä aika niinku... Aika harmi tuo homma. Itekin nyt tähän lähi pelliin kovin odotuksia, että nyt päästä eteenpäin mukavasti. Otan itteni niskasta kiinni, mutta ei. Näköjä en ota kako. Täällä on kaikki levällään. Ei varmaan tuokaan mikään päivitys voi olla, että auto voi jää rikkoa kaupan pihalla. Niin kyllä yhtä ihmettelys olisikin kyllä. Joo, ei välillä tosiaan turroakaan nää. Ollaan ihan jumissa nyt tällä kylällä. Jos ei kohta turroa näy, niin sitten pitää savettaa ja ottaa joku kulkupeli tänne kylälle. Vene on tuolla kotirannassa, sitäkään ei voi käyttää. Tää näyttää, se on varmaan ainut mehtää. Tää pitäisi tulla ihan nyt niinku näillä näppäimillä tuolta... Tuolta noin. Tai eipä näy. Joo, ei näy vihreitä fiattia. Oho, ja sentään nyt oikeesti. No, mennään sitten vessanpöntölle. Tai tonne paskahuussille, laitetaan save siihen ja... Otetaan joku tänne kulkupelikylälle, niin päästään tää... Save jatkamaan joskus. Koska nyt ollaan ihan umpikuessa, mä tänne jään. Mä en tätä pääs ikinä pois. Ei tule Turoa. Se pitäis tulla ihan niinku... En muista kauan saa kestää tulla tänne, mutta... on nauhoittanut 9 minuuttia on nauhoittanut, niin pitäisi tulla ihan just. Tässä on sitten oikeesti myöhässä, joo. Mennäänpä nyt alkuun nukkumaan tähän. Se on nyt niinku ensimmäinen askel tulevaisuutta kohde. Otetaan unet, niin ehkä se oli vaan unta tuo satsuman hajoaminen. Katsotaanpa. Onko se vaan paha uni? Ei, nyt on perjantai. Ai ja eipä se ollutkaan unta sitten. Nyt tulee, mutta Turo. Sen kyllä päästään kotiin. Jees, otetaan kaljakoppa lähettää. Nyt, hyvä. Loistava juttu. Kyllä, suku pelastaa. Mene, juokse äkkiä, niin kereittää sinne kyyttiin. Ei se vielä näköjään tullut, käytänyt tulee mutkaankaan. Nyt jäähän vaan tähän ja otetaan tulla lifti kottiin. Sitten kotona tehdään plääni B tai C tai D tai E tai F tai G. Ja sitten sitä ruvetaan kohti uutta nousua nousemaan. Pysähy! Kiitos, oi kyllä! Mä nyt vaan sitten
varovasti tällä kotiin, niin ei kuolla. Tälleen perjantai aamuyö, niin hypätä serkun kyyttiin, kun ei ole viinaa, niin ehkä paras ratkaisu on, mutta... Ei oo muuta vaihtoehtoa nytte. Ei kehtäisi nyt huijatakaan millään modeilla. Ja vaan sitten... Varovasti testattiin jarrujen toimivuus, no... Haista passi! Lähdepä liikkeelle, kiitos. Nyt elää ajan välillä kovasti. Mulla on kyllä niinku vahva veikkaus, että mä kuolen tällä matkalla. Mutta tämä on meidän ainut nyt niinku... tapaa päästä tonne kotiin ja... Uimallakin kyllä voisi mennä, mutta se on kyllä niin hardcore meininki, että... No nyt on kyllä niin kova vauhtikin sulla, että... Että peukku nostaa tuohon mutkaan, niin se jarruttaa sitten. Niin, hyvä. Elää pysäyt taas. Ota kaljaa. Otahan paka kaljaa siitä. Ja pimmetäkin on täällä, niin kuin näette. No. Lähtihän se. Nyt ollaan annettu 2 kertaa sormen, niin saattaa ihan ilmuvaahtolla aion ihan niinku satasta. Täällä on vielä ukka vielä istumassa kaljaa vetämässä. Oi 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 oi. Onneksi on kaljaa sentään. Nyt vaan sitten turvallista matkaa, pojat. Pitääkää kiinni. Joo, näyttää vähän häröiltä tämä meno jo nytten. Mennään 80. Nyt jos painan peukalla, se pysähtyy. Täältä keskisormissa menee taas 30 vauhtia, kun mä oon nähtänyt 30 sormea. Ei elää hullu. Miksi se taas pysähtyy, kun mä sormea nostan? Aista vittu! Joku puki on tämäkin varmaan. Kun se ainakin ennen lähti liikkeelle, kun laski peukalla. Joo. Sillä kivi johtaa pimeydessä, onkohan liian meteoriitti tippunut tänne. Onko se UFOa? Ainakin se on selvä, että tie on tänään kyllä tyhjä. Täällä ei ketään muuta liiku tähän aikaan. Perjantaina. Paitsi hirvi ehkä saattaa tulla vastaan. Nyt ajattaa 80. Hei! Pysähy! Pysähy nyt munapää! Miksei päästä meitä pois kyynon? Kiitos. Näin jään tähän. Mulla on hiasi tossa. Mun kanssa ei ole muuten... Oliko se muuten tyhjä tankki? No, otetaan riski. Mä kuulin sun ampiaisen pistoon tuossa matkalla. En muistanut, että hiasi oli täällä. Jos siinä on löppö, niin... Ajetaan kotiin. Jos ei ole, niin ajetaan kylälle takaisin. No kiitos Turolle. Se oli kyllä kannattavaa nyt ottaa tuo kyyti. En muistanut yhtä, että mulla on hiasi täällä. Nyt kun näin, niin muistun mieleen, että mä kuulin sen ampisen pistoon. Mulla meni täysin hermot siihen, kun mä huusin ja... Raivosin, mutta nyt en raivoa. Vaikka vielä. Niin kun mulla tällä ottaa maassa. Kontissa oli varmaan... Joo, tuo grilliä. Kali on sielläkin. Ui, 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 ui. Tässä on tankki täynnä meillä. Käytään kotia tällä. Ui, ui, jumaliste nyt. Nyt on muuten pojat. Mutta tässä on lasi poissa edelleen, että... Eikö ei oo, se on tullut takaisin, hyvä. Niin kun se on vetetty peli, se on tullut takaisin, miten voi kuolla ampiaisenkaan, niin nyt ei oo mitään riskiä. Ajetaan vaan kotia killisti. Tämä on muuten ilo ja onnen päivä nyt, vaikka satsuma onkin paskana, niin pysytään positiivisena, ajetaan kotia. Oi saakeli, niin kuin näette, se oli hirvi. Toinen hirvi, mitä? 2 hirveä. On kyllä niinku maamujon kiima tällä menossa. Joo, niinku sanoin, että täällä niinku ei oo muita liikennettä, paitsi on hirvet saattaa tulla. Nyt tuli 2. Onneksi oltiin niin hittästä ajamassa, että ei jääty alle. Tai no, en mä kyllä voi nyt kuolla, kun mulla on vyöt kiinni, mutta en halua, että mä menee ruttu ihan jota lasiasta, mä kuolin ampiaiseen, niin se on se, ollut se riski siinä. Se on tyhjä siellä vaan. Varo, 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 nyt varovasti. Elä, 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 irto, elä, irto lasi! Joo. Tehdäänpä jekku nyt. Laitetaan tuon lasi tuohon... tuolle, jos se auttais. Mennään tälleen. Eikä ne tälleen pistä. Vähän niinku lennä silmää. No tää on niinku tämmönen niinku...
Tää miten nyt sanoisikaan tämmönen niinku kilpi tässä. Tää on niin... Täällä on niinku niin vili luonto täällä perävillä, että pitää niinku ajaisakin pitää tämmöstä kilpeä, ettei vaan kuole. Joo, kyllä tiedän, että mä en auta mitään, mutta on tämmöstä huumoria vaan, jos se auttais. Enkä tiedä liikkuu, kun ne täällä yöllä sitten, onko ne nukkumassa. No paljon noihin ampiaisiin perehtynyt, mitä ne tekee yöllä. Mä veikkaan, että ne nukkuu sillä. Tulee kyllä niin kirkasta, että haamu on tulee, se lähtee ehtimään tuolta tällä hetkellä. Joo, täällä on kaamu sarastaa jo onneksi. Tähän näkyvyyttä videolle. Siinä oli tuo, tuossa muuten akku, mutta oli tyhjä akku. Eli se on turha, mutta otetaan silti kyytti, jos sitä saadaan pikkusen virtaa. Että laturi rupeaisi lattaamaan sitä. Eli nyt on se tilanne, niin kuin tiedätte ja näitte, että meillä on kaupassa ikkunan rikkumista velka. Meillä on ui vaan rahaa, meillä ei ole varaa ostaa kaupasta mitään, niin kuin maksetaan velka. Ja toisekseen... Uis! Tässä aike, että mikä tällä mennee. Olikin vaan tuo... ...myypi, mikä ei alkaa velleen. Mun nyt oikeesti pelottaa. Ekana tuli hirveet, sit tuli tuo... ...kahden metrin... ...hujoppi tuohon pyörimään. Niit varmaan on semmonen tilanne, että meidän pitää rahaa tientä. Niin varmaan tajuat itekin, että rahaa on saatava nyt... ...ainakin semmonen... 3 tonnia. Aika lailla, että päästään kaupasta ne velat maksamaan ja... ...sitten saahan tuo... ...se auki, saahan akku satsumaan. Tarvittain työkalupakki. Ja kun lähdetään kylälle, ensin pitää ottaa se tummennuskalvon tilauslomake. Ollaan se lintutornin sitten tiennyt. Mennään tästä. Jo näette tuolla lintutorni. Elää mene suolen nyt. Mitä se noussee? Huomion päivä aurinko. Joo, on ollut taas tänään menoa päällä. Mutta jos nyt tästä selvittään kotiin, mä oon tyytyy... Oi vittu! Miten minä taas sanoin, että selvittään kotiin, niin saman tien vittu pistää tuo kusijainen naama. Justisä näin. Nauraa. Aina tämä sama homma. Mä sanon, että nyt jos selvittään, jos sitä kuuluu pzzz, pzzz. Jaha. Ja taas kylällä. Nyt oikeesti nuo ampeista rupeaa sen verran ärsyttämään, että mä kohta niinku... ...menen ulos ja myrkytään kaikki ampeista, mitä näen. Niin jo tallon kaikki saatana jalalla maahan. Heti kun herättä, niin tällä pörisee taas. Joo. Se oli siinä taas se. Ollaan lähtöpisteessä. Nyt jos miettii, niin olisi voinut Turon kyli ottaa kotiin ja... ...olisi ehkä... ...voitu selvitä kotiin. Sekin oli aika monen jos selvittäisi kotiin, niin... no. Tuo en hyppää, koska tuolla en pääse kotiin ja joudun kävelemään 2 kilometriä muuten. Niin semmonen homma se. Tuntin rikkominen vaikuta mitenkään, eli suuttuko. Joo. Kannatti ottaa hiasen, mutta ei kannattanut hajottaa sitä lasia heti ensimmäiseen nyppyyn, mikä tuli vastaan. Voi voi voi. Mitä sinäkin siellä kyllä, että meni kotti siitä. Joo. En minä nyt voi muuta tehdä tänään. Enää nyt meni niinku... Meni taas motiin hetkeksi, pitää kasata tuo kiihko ainakin nyt alkuun pois. Kahto, huomenna kun mulla on huomenna toinen nahoituspäivä, viikon toinen nahoituspäivä, mä yleensä nahoitan 2 kertaa viikossa noin. Viikon jaksot, niin kun tyyliin tiedätte jo, niin huomenna sitten palataan tähän summerkarin nahoitukseen. Mä yritän nahoittaa 2 jaksoa, jos pääsee alkuun. Otan vaikka saatana monien kanssa sen rekaan tai hiasen siihen pihalle ja
Niin päästä eteenpäin. Nyt ei ole tarkoitus niinku huijata, vaan päästä eteenpäin sille järkevästä saada videoita, koska porukka itkee, kun ei tule videoita. Niin nyt niitä olisi luvassa, kunhan otan vaan sen rekan siitä taas ja hiasen. Ja päästäis kotiin ja saata sahaa pikkusen, silloin päästä eteenpäin. Elvettäis työkalupakkeja, saata satsumaan kuntoon ja näin. Jos. Joo. Ei mä siinä muuta. Kiitos kaikille. Taas tuli ampiasota turpaa ja alkaa olla aika monen meemi tämä ampiasota jo minua vastaan, mutta ei kai siinä, se on morjens. Ai että kun on hyvä. Oh no!